Pitäisiköhän tästä nyt ottaa siis kuvaa tästä laitteesta. Ja meistä. Joo. Tuukaa sitten ne ylemmäs ottaa se. Mä en rupea kauheasti köydä alaspäin. No ole siellä nyt ja kiipeä sitä ylös. Voi olla, että sun täytyy tulla, jos mulla ottaa kuvan. Niin ei tää opinalle ole vaikeuksia. Paitsi jos Seppo ottaa susta ja sä tyt ottaa meistä. Ihan sama mitä. Navi esille, niin sulle ei ole. Mulla ei oo, mun puhelin. Se ja Navi, niin. Toi takana. Näin kai. Katselin kaikille, mulla kamera näyttää, että siinä se on väärinpäin, ottaa tuo ottakamera ylösalaisen, mutta jos se kuvaa ylösalaisen, niin ei se mitään mäkään, sen kotona koneella sitten oikeinpäin. Mä voin siirtyä hetkeksi tänne, niin saat ihmisiä kuvan siitä. Sillä väliä. Nyt tehdään tähän niin kuin merkkipaikka. Huomautus. En mä mitään kirjoita. Itse asiassa nyt piruuttaa. Tallennan jälki. Tyhjennän jälki. Joo. Eiköhän mennä. Mä tuun sitten jossain vaiheessa. Minä kyllä mä tän... Sä voit mennä edellä. Mä kuvaan sun ahteria tuossa mennessä. Ja mä tuun sitten joskus... Kyllä mä nyt tunnin sisään täältä tuun.
Tuliko sinä tosta? Ei, mä tulin, astuin niiden kivien päälle. Niin, se on varmaan ihan viisas ratkaisu. Varmaan mennään odottelemaan niitä. Yeah.